pesin ja kiilottasin eilen, miksi sun auto nyt se kiiltä kuin pappin kultakello. No ei sitä paljon hyöty, kun auto on sisältä ton näköinen. Lauantai päivä. Kello on 1:30 ja mä menen salille. Tää on sitten Vahton kuntosali. Pieni esittely siitä, niin käsipainot. Isoin taitaa olla joku semmonen 27 kilo ehkä. Kyykkyräkki. Sanotaan näin, että jos täällä haluat kyykata tai tehdä jotain, niin tää väli on kyllä tosi pieni. Saat kyllä aika pystysuorassa tehdä. Varsinkin jos on toi ja toi tappi lähekkäin, niin oho. Huippunäköinen jalkapressi, varmaan joskus jostain 60-70-luvulta. Itse asiassa tää laite on ihan hyvä. Sitten jalkojen, mitäs tää on sitten, ojentaja tai mitäs tää on. Niin, tää itse asiassa ei toimi. Tää on rikki, sitä ei pysty tekemään. Kardiolaitteet ihan viimeisen päällä. Sitten, no tästä saa tehdä jotain vatsoja. Sitähän alatallia. Myös saa tehdä vähän niinku jalkapressityyppistä, mutta ei ikinä sinne painoja saa riittävästi. Niin mä olen pistänyt täyspakkaa ja yhdellä jalalla semmoisia pari 30 toistoja. Ja kaapelit. On hienonäköisiä. Sitten täällä on ylätallia. Saa vetää myös leukoja. Sitten ne kaapelit. Ihan viimeisen päällä. Sitten on meillä ongelma toi, että no tietenkin mä en tiedä mikä. Tää on nyt, joo. Jos haluat laittaa painoja. Tää tulee hyvin pois. Mutta jos haluat laittaa vaikka tähän, niin ei se vaan mene sinne, se täytyy hakata sinne sisälle. Ja yrittää sitten saada pois se sieltä. Sama juttu siellä. Levypainoja on sen verran. Niin noi 2-5 punaiset siellä. Ne me pyytettiin, että sais. Niitä ei ollut per vuosi sitten. Me pyytettiin, pistettiin kunta viesti, että voisiko saada tähän lisäpainoja. Se on kun semmoiset 2-5 olisi hyvät, niin alun perin tuli vastaus, että ei. Että ei niillä ole käyttö siellä. Ja niin, siitä mä kerran tekin videokin, missä mä lastasin tankoa ja tekin maastaveto. 297,5 kiloa vissi sain latattu. Ne oli niin paljon kuin salilta löytyi painoja ja niin paljon kuin mahtuu. Kaikki pistin tankoja. 297,5. Sitten meni vähän aikoihin, ohi, täällä kävi joku valmentaja ja sanois, että tai niin kuin mä puhusin hänelle siitä ongelmasta ja sitten hän pisti viesti sinne kuntaan ja joku miehelle ja sitten ilmestyi 2-5. Ihan jees, että nyt pystyy ainakin tekemään maastavetoa. Tietenkin tällä talvella ei mä mitään näin isoja painoja käyttä, mutta kesällä. Ihan maksimia silti ei pysty vetämään täällä, että jos on semmonen tarvii vetää. Olen mä täällä vetänyt 330 kiloa vissiin. Ja mun mielestä se silloin oli aika lähellä, että ei enää niinku saa mahtuma sinne painoja. Tommonen sali sitten. Mutta täällä mä olen treenannut pääsääntöisesti nyt koko ajan. Että ei ole mitään PTV-gymmi, mutta saa kuitenkin jotain tehtyä. Täytyy pärjätä. Tää on kuitenkin mulle kotona niin lähellä, että mä en jaksa ajaa koko ajan siinä Turkuun asti. Niin. Täytyy täällä pärjätä.
löysin just lattialta, niin joku on unohtanut oma saliavaimen tänne, niin ihmettelen vähän, koska ei täällä kettä käy. Niin tähän vuoden aikana mä olen nähnyt 2 kertaa käyvän täällä niin kuin minua ja Miksu lisäksi. Ja tietenkin tässä käy joko maanantai ja keskiviikko käy yksi valmentaja jotain jumppaamassa täällä oma pari oppilas tai niin kuin valmennettavan kanssa. Niin on varattu oma aika tänne. Niin. Mutta joo, näköjään joku muukin käy vielä täällä. Mutta ei mitään. Ruvetaan treenaamaan. Ai niin joo, tänään oli tarkoitus tehdä sitten vähän niin kuin koko kroppa kevyesti läpi. Aloitetaan. Treenijuomana ihan tavallinen porkkanamehu. Ajattelin semmoista, että voisi kokeilla, että minkälainen muutos tulee niin kuin, mitä ennen treeni ja treenin jälkeen, että onko sit lihakset isommat tai ei, niin kyllä siinä pitää olla. Yleensä on ihmisillä muutos. Toisilla enemmän, toisilla vähemmän. Tiedän yhtä kehonrakentaja Virosta. Tosi isokokoinen mies oli, niin semmoinen kisapaino oli 115-120 kiloa, eli tosi iso mies, niin se tuli salille ja se lähti salilta, siellä ei paljon muutosta tapahtunut. Toisaalta tiedän, myös Virossa oli semmoisia, tulit salille, ei se niinku näyttänyt paljon miltä, mutta silloin kun rupesi treenaamaan, niin se niinku kasvasi hetkessä. Niin mä katson joku semmoisen paikan, mihin mä pistän kamera ja katsotaan joku vaikka tuplahauikset, niin ja tuplahauikset treenin jälkeen. No niin, mä pistän kamera sinne. Käännän ehkä hiukan alemmas, että niitä valoja ei näkyisi. Noin, ja itse menen tähän. Tässä on semmoinen reuna. Tiedetään, että kamera on samassa paikassa ja mä olen samassa paikassa. Ja katsotaan sitten treeniä jälkeen. Nyt on vaikea sanoa, koska mä jo vaikka mä tekin semmoisia liikkuvuusharjoituksia, niin kyllä siinäkin tuli verta jo täynnä, että ei se ole enää se niin iso ero, mutta katsotaan vaikka, että ei mä ole mitään kehonrakentaja, mutta näin. Ja sitten katsotaan vaikka treenien jälkeen. Niin, nyt treenataan.
treenit on tehty. Aika semmoset... Tuli hiki sanoa näin. Et ei käytetty mitään isoja painoja, ei mitään älyttömiä toistoja, mutta kuitenkin tuli jotain tehty ja hyvä fiilis siitä ei, mutta niin peilistä katsoisin. Omasta mielestä kyllä siihen on tullut jotain lisää. Eli vähän semmoista pumppia, mutta kamera on nyt siellä, missä se oli ennen. Itse olen samassa paikassa, että semmoinen 90% ainakin sama kuvakulma, mitä oli ennen, niin eikö se ollut tuplahaukkarit? Ja sitten näin päin. Että tommonen, sanokaa nyt, onko tullut mitä ero, niin kamerasta tietenkin itse en näe mitään kauheasti, että onko paljon eroa, mutta peilistä jotain sitä huomaa. Peilivalot on kyllä aika tärkeät, niin mä ihmettelen, mitä jotkut laittaa Instagramiin ja semmosia kuvia, että katsotaan, oho, nyt on lihasta, mutta kuitenkin todellisesti tiedät, että ei se niin lihaksikas mies olekaan. Jotkut osaa kuvata tosi hyvin, niin en tiedä, onko se hyvä tai huono, mutta mä en osaa laittaa semmoista kuvakulmaa, niin sen mä tiedän, että aurinkovaste eikä valovaste vissi saa kuvata, että tai jotain semmoista, no mulla on kuitenkin semmoiset homemade videos, ettei mulla mitään ole semmoista hyvä laatu. Mutta joo, omasta mielestä siinä jonkunlainen muutos kyllä tuli. Ei mitään, nyt mennään kotiin. Ja kiitos taas kerran, Vahton kuntosali, nähtään pian. Niin, nyt sitten on treenattu semmoinen, mitä mä sanon nyt. Ota tässä. 20. elokuuta mulla oli viimeiset kisat. Sitten mä olin semmoinen 4-5 viikkoa. Mä en treenannut yhtä, melkein yhtä. Ja söin niin kuin mitä sattuisi. Eli silloin kunto laski siinä kuukaudessa ihan niin kuin oho. Et kuukaudessa pystyy, jos et treenaa ja syöt niin mitä melkein haluat, niin kyllä se kunto laski aika paljon. Ja sitten varattiin lentoliput Teneriffeen. Ja totta kai pitää päästä rantakuntoon. Tuli taas motivaatio treenata ja mitä mä sanon sitten, syyskuu 20. päivä tyyli mä rupesin treenaamaan. No kuukauteen mä olen treenannut sit melko säännöllisesti ja syönyt hyvin ja yrittänyt laihduttaa. Ja tietenkin siinä on ne viikonloput ollut näin, että pitän herkkupäiviä. Eli tänäänkin lauantai, todennäköisesti huomennakin. Ja tehdä niitä ravintolavideoita. Ja... Mutta joo, viikon sisällä kuitenkin pitän hyvä dieetti ja on sitä painoa lähtenyt ja mun mielestä siinä kuukaudessa mitä mä olen treenannut on aika semmoista hyvää tulosta tullut. Tietenkin, että vanha kunto tulee tosi nopeasti takaisin. Että joo, siinä on nyt vähän yli kuukausi vielä aika, kun pääsetään lomalle, Teneriffelle, jee, aurinkorannalle. Että ehkä ensimmäistä kertaa elämässä uskallan ottaa paitaakin pois näin, ettei tarvi kauheasti hävetä, niin mulla on pikkupojasta asti ollut semmonen, mä olen hävennyt oma kroppa. Ei muuten, kyllä mä voin niinku kikkeli paljana juosta missä vaan, mutta kun se maha. Maha on mulla semmonen, että mä en tiedä, se on semmonen läski ja sinne ei kerantu kuitenkin rasva, että kaikki muu niinku naamasta, jaloista, käsistä voi lähteä rasvat, mutta kuitenkin sinne mahalle jää. Ja just ne sivusankat, semmoinen pelastusrengas, niin ihan hirveä mun mielestä. Niin vaikka toiset sanoikin, että ei se kyllä niin paha ole ja ei sulla ole. Niin, mutta kuitenkin mua itse hävettää. Ja se on jo pikkupojasta asti, niin esimerkiksi silloin kun mä kävin ala-asteella, olit ne, no, koulussa siis se liikuntatunnit, niin mä yrittäisin käydä suihkussa. Alun perin mä en uskallut käydä edes suihkussa, mutta sit mä yrittäisin käydä suihkussa niin, että tiiäks, jotenkin venyttä näin, että joku kaikki on lähtenyt ja sit mä menen äkki suihkuun. Ja, että toiset ei näkisi mun läski maha. Ja jos mä tietenkin välillä piti käydä, niin näinkin suihkussa, että toiset on paikan päällä. Ja, mut sit se kävi näin, että pyyhä päälle ja siihen maha eteen ja sit äkkiä suihkuja takaisin.
Vaikka ei kukaan ikinä mitä sanonutkaan, mutta mä en tiedä, jotenkin mulla on se ollut se päässä ja on se tähän asti ja varmaan on loppuelämästi. Niin... Vaikka mitään hyvä kunto pääsisi, niin aina se jotenkin jää varmaan. Se maha. Ei maha mitään. Mutta joo, on se mennyt parempi suunta nyt ainakin. Et katsotaan silloin, kun tullaan Teneriffeltä takaisin, jääkö sitä motivaatio vielä vähän laihtutta lisää, että saisi joskus elää kerrankin elämässä ne sixpacki ulos. Et sen mä halusin kerran elämässä nähdä, että minkälainen sixpacki mulla on siellä. Et varmasti on, mutta ne on siinä läskin alla piilossa. Mutta joo, katsotaan. Toivottavasti jatkuu sitä motivaatio. Ei sitten ei kauan enää voi enää laihtuttaa, koska sitten on uusi kisakausi, voimamieskisakausi tulossa ja pitää taas ruveta syömään enemmän, ja, että tulisi voimaa. Ja. Mutta joo, tämmönen video tämä kerta. Ja tänään mennään vielä syömään johonkin ravintolaan. Katsotaan, mihin me mennään. Todennäköisesti, no en mä sano mitään. Me lähten taas seuraava video parissa ja se on sitten joku ravintola tai grilli tai joku semmoisen paikka testaus, niin pysykö kanavalla.